brittiläistä neroutta. Aina on teet mukana. Vesi löytää sun luo, kun on teepussi mukan maan. Ota hitaampaa. Ja relaa. Se on vaan meikän stylii lifei maan. Juo kamomillaa. Musta vois tulla vaikka joku markkinamies. Ehkä mä oonkin jo markkinamies. Taivas, että sä näytät hyvältä tänään. Monimerkityksellinen vlogikanava. Jatketaan matkaa stylilla tavalla. Tänään mä olen täällä metsässä. Smoothisti on edettävä. Eilen tein tuossa vähän taideteoksia. Käykää katsomassa niitä prosessivideoita. Innovatiivista, valovoimaista, mestarillista. Mitähän muita termejä keksisi kuvaamaan? Kurveja. Ja tässä on muuten se takki, minkä mainitsin yhdessä vlogissa, että sain tämmösen puvun takin itselleni. Tai tämä on oikeastaan pikkutakki. Ja te kuulette tänne, kun mä kävelen tässä. Kuunnelkaa tätä. Tuosta kankaasta lähtee pientä tollaista kahinaa. Ja toi on moderneis kankais hyvin tyypillistä. Tää on vähiten pahasta päästä. Tää oli jotain polyesteri nailon sekoitusta, joku sekotekangas. Tässä oli jotain muutkin. Ja tuntuu todella smoothilta. Ja niinku ilmavalta päällä. Mä uskon, että tää tulee olemaan myös hyvä alkukesästä. Tässä oli ihan upeasti suunnitellut myös taskut. Tsekatkaa kaulahuivia. Upeasti suunnitellut taskut käytännössä myös. Tonne saa kameran tuohon pienempään taskuun. Hyvä fiilis tänään. Ja eilen en lueskellut tossa mitään kirjaa, enkä kuunnellut myöskään äänikirjoja. Kävin kaupungissa. En kuvannut vlogia. Kävin markkinoimassa mun taidetta. Tiputtelin postilaatikoihin pieniä mustavalkoprintterillä tehtyjä totuusetsivä digitaalitaidenäyttelyesitteitä. Se on semmoista juttua, että kun on tällainen yrittäjä ja taiteilija, niin joutuu niin kuin tekemään asioita ja pitämään montaa hattua, erilaista hattua päässä. Ja toi on varmaan sellaista, että en tiedä miten paljon siitä tulee niin kuin feedbackia tai kuinka paljon tulosta sillä nyt voi saada. Mutta musta kuitenkin tuntuu, että sitä kannattaa jatkaa sen takia, koska mä aina saan vähän lisää semmoista itseluottamusta siitäkin. Ja näin. Toi se tapa, jolla mä yritän lähestyä ihmisiä postitse. Mut sit taas, jos mä tapaan ihmisiä niinku oikeassa elämässä, niin mun taide ei oo se ensimmäinen juttu, jota mä haluan niille tavallaan tyrkyttää. Mä oon tämmönen strateginen jäbä. Outo juttu oli se, että kun mä olin tossa kipeänä, ja mulla on ollut tämmönen outo vaiva, että mulla on semmonen paha maku aika usein suussa. Sit mä oon maininnut kans niistä hammassärystä.
niin kun mä lopetin tuolla S-Marketissa käymisen ja kaupungissa niin kuin käppäilyn tuon sairauden takia, niin toi paha maku suussa, niin se vähän niin kuin katos. Ja sit sen lisäksi niin katos kans noin hammassäryt. Voi olla, että mä en tiedä mistä se johtuu. Jos mä mietin mun niinku ruokavalioon, niin siinä tuli pieniä muutoksia kyllä niinku sen ansiosta, että mä olin kipeä, mutta ja mä söin vähemmän. Mut musta tuntuu, että se on tää metsä, joka on oikeesti ruvennut hiilaan meikää. Tää ilma. Voi olla, että kun mä oon kanssa ruvennut hengittää ja slow on down, niin myös tuollaiset terveysongelmat alkavat rauhoittumaan. Mä olen shamaani. Pam, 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 pam. Mä näytän teille yhden hassun jutun brittiläisyydestä. Mä tein teille eilen englanninkielisen vlogin myös. Kaikki ei välttämättä tajuu sitä kieltä tai ymmärrä sitä niin hyvin. Mutta tää on kaksikielinen kanava. Ja mä oon suomalais-ugrilainen, brittiläinen, amerikkalainen mies. Ja tässä on just esimerkki siitä, että miten britit ajattelee. Tässä on lompakko, jonka on suunnitellut brittiläinen mies. Siinä on mun käyntikortit. Mä avaan tän lompakon. Kuunnelkaa tuota ääntä. Ja katsokaa, mitä täältä löytyy. Täällä on teepussi. Se mahtuu sinne täydellisesti. Brittiläistä neroutta. Aina on teet mukana. Vesi löytää sun luo, kun on teepussi mukan maan. Ota hitaampaa. Ja relaa. Se on vaan meikän stylii lifei maan. Juo kamomillaa. Musta voisi tulla vaikka joku markkinamies. Ehkä mä oonkin jo markkinamies. Joillakin ihmisillä on semmonen tietynlainen välttely siihen, että ne ei halua tavallaan tyrkyttää itteänsä. Mut mä oon ihan erilainen. Mä tykkään tyrkyttää itteäni, mut en sellaisella tietynlaisella, se vaan pitää tehdä tietynlaisella tyylillä. Monet asiat, jotka on silleen ei-hyväksyttäviä joidenkin mielestä, niin muuttuu todellakin toivottaviksi niidenkin mielestä, kun se tekee tietynlaisella erilaisella tyylillä. Se ei ole se asia itsessään, vaan se, miten se toimitetaan. Onko pikatoimitus vai sitten vähän hitaampi toimitus. Mä oon voittaja. Kehon asennot on myös sellaisia, jotka aiheuttaa sus myös mentaalisia muutoksia. Sen takia vaatteet voi aiheuttaa kaikenlaisia seurauksia, koska jos vaate on silleen hyvin suunniteltu, esim. Kun mä oon tässä asennossa, niin mä tunnen tietynlaista kireyttä tuolla selässä. Tää on niinku XS-koko tää puvun takki. Mut ehkä se antaa vähän semmoset mieltä sukkestiokas siihen, että hei jäbä, äläpä oo tossa asennossa. Ei hyvä asento sulle mään. Ei tarvet pingottaa ollenkään. Tsekatkaa noita värejä. Mä tykkään väreistä. Jotkut ihmiset tykkää rakastelusta, mut mun mielestä värit on parempi juttu. Voihan ne yhdistääkin. Niin mäkin teen. Teidän elämässä. Minkä väriset tapetit teillä on teidän makuuhuoneessa? Slowaa tahtimään. Käppäillään.
Kaikki on hyvin pysähtynyttä täällä metsässä. Jos vertaa mua noihin puihin, niin mä olen erilainen. Takis mun mielestä pitää myös olla tos tasku. Sen takia, koska sinne voi laittaa esimerkiksi kameran akkuu tai kynän tai kyniä. Ja sitten kaikki tajuaa ja tietää, että tässä on kirjailija mä. Hyvä fiilis. Ja mä en tarvii melkein mitään. Monesti on näin, että valo tekee miehen ja metsänkin. Eihän tää ihmeelliseltä nyt näytä, kun ei oo auringon laskuun. Voit pistää sen vaikka omaan taskuus. Hengitä. Älä pingota. Jätä stressimaan taakses ja matkaa parempaan paikkaan. Liioitteli. Hidasti. Sääti etäisyyttä. Katso, mistä ääni tulee. No niin, siinä tuli juteltua vähän tommosen maastopyöräilijän kanssa. Mä ajattelin, että mä voisin näitäkin täältä alkaa niinku includea meikän videoihin. Ja ylipäätänsä mulla on vähän tommonen niinku ajatus, että mä haluaisin includea toisia ihmisiä meikän videoihin ja sitä kautta niinku tehdä näistä videoista niinku mielenkiintoisempi kanssa. Tää oli toi pyöräily semmonen juttu, jota mä paljon jossain vaiheessa tein, niin sillä. No niin, ja sit ihan just oikeaan aikaan ollaan täällä myös auringon laskussa. Pistetään laskuun, hei! Tää on tällaista, kun pistää kaiken laskuun, niin alkaa näkee näitä auringon laskuja. Ja sit on paljon juttuja, tai siis sit on tyhjät taskut, mut ei sillä niin väliä. Katsokaa tuota valaistusta. No okei, sit ois pläninä ehkä vielä käydä kaupassa mään. Niin, ja sen voisi ehkä mainita, että eilen tuossa tuli semmoinen luova idea liittyen tähän valokuvaamisprojektiin. Mä tajusin, että kun tää kaupunki on täynnä graffititaidetta ja mulla on tää valo, niin mä mietin sitä, että miksi mä en kuvais näitä graffiteja sillä ylivalotustyylillä, jota te ootte saattanut nähdä jo mun videoita seuratessa. Ja mä kokeilin sitä. Ja mä tajusin, että tää on ihan nerokasta. Ällösöpö. Se katkaa miten hidas se on. Hitto et on ristiriitainen olento. Toi on saletesti ollut edellisessä elämässään artisti. Katkaa nyt sitä. Nyt sä tajus, että sitä kuvataan. Ällösöpö. Ja tollaset setit sitten ostin vaan. Maksoivat jotain 8 euroa. Aika on nyt taas.
lopussa. Kiitos, että katselit.